Tiedätkö, että sinun omakotitalon takapihalla voi maata rahaa päärynäpuun tai mattotelineen paikalla? Minä olen Kirsi-Mari Torvinen ja toimin yrittäjänä Etelä-Sipoon, Malmin ja Puistolan kiinteistömaailmassa. Ja minä olen Markku Kilpeläinen ja toimin yrittäjänä Oulunkylän kiinteistömaailmassa. Meillä on Kirsi-Marian kanssa sinulle kolme hyvää uutista. Yksi, sijainnista on tullut tonttikaupassa tärkein kriteeri. Kaksi, juuri sinun alueesi tonteista saattaa olla kova kysyntä. Kolme. Ja nyt on erityisen hyvä hetki myydä. Ihmiset muuttavat kaupungista lähiöihin ja haluavat väljempää asumista ja rauhallisempaa asumista. Samoin heillä siintää unelma omasta kodista ja pihasta. Ja kaupunki tukee täydennysrakentamista ja auttaa hankkeiden eteenpäin viemisessä. Me kiinteistömaailmalla autamme sinua kartoittamaan kaikki tonttisi tai talosi käyttöön soveltuvat vaihtoehdot. Meidän avulla saat veloituksetta asiantuntijan näkemyksen tonttisi kehittämis- ja myyntimahdollisuuksista. Voimme yhdessä käydä läpi esimerkiksi, voisiko tonttisi soveltua uudisrakentamiseen ja kenelle se kannattaisi ylipäätänsä myydä. Sinulla, Markku, on hyvä esimerkki alueella uudisrakentamisesta. Joo. Taloyhtiö myi takatontilla olevan käyttämättömän mattotelineen paikan ja heidän naapurissaan oli omakotitalo vanha ja iso tontti. He päättivät yhdistää voimansa ja myydä tämän projektin rakennusliikkeelle asuntorakentamiseen. Ja ihan parasta tässä oli se, että tämä vanha omakotitalon myyjä vältti 5 vuoden virhevastuuden kiinteistökaupassa. Ja taisipa sieltä muutama etuosto-oikeudella varata kodinkin itselleen sieltä tulevasta uudiskohteesta. Eli voin sanoa, että kaikki oli tosi tyytyväisiä. Ota yhteyttä, niin keskustellaan erilaisista tonttisi käyttö- ja kehittämismahdollisuuksista. Arvioidaan samalla myös, minkä arvoinen maa tai talosi tällä hetkellä on.